Ai että. Peti on valmis niin sanotusti. Kun tuo nyt tossa on. Mut sitten. Olen tähän teippailun nyt toi pentteriosuuden. Eli siitä tulisi tuon kokonen. Se menee aika hyvin toin etupenkin kanssa linjaan tohon. Ja seuraavaksi mä ajattelin sitten ruveta sitä tuohon muotoilemaan. Tässä on nyt vaan se, että autohan nyt ei ole täällä varmastikaan suoras. Mä en voi laserin kanssa tosta noin ottaa ja merkitä tota linjaa. Tai sitten tota linjaa. Eli kun tarkoitus oli, että se taso tulee tuohon korkeuteen. Eli nuo alaikkunat jää sen tason alapuolelle. Se on 70 senttiä. Sitten se on niinku tähän auton mittaan nähden sillai sopusuhtainen, että jos sen siihen 90 nostaa, missä nyt keittiö normaalisti on, niin se on ihan liian ylhäällä. Niin se tulee 70. Mutta noihan on kaarevia noi pinnat, ja mulla on tarkoitus tehdä nyt niin, että nämä sivuposket tulee tonne ylös asti. Niitä vähän kavennetaan tuossa välillä, mutta tuohon 70 asti se tulee niin tietysti täysmittaisena, ja sitten se kavennetaan, ja sitten mä saan tehtyä tonne ylös pienen hyllyn vielä. Mut munhan pitää ottaa tosta malli, mutta miten mä se otan niin, että mä saan sen myös suoraan. Niin, nyt mä ajattelin, että mä teippaan tohon noin sivuihin teipit niin, että ne on suorakulmassa tähän lattiaan nähden. Lähdetään nyt siitä liikkeelle, että lattia on niin suora, vaikka ei se kyllä sitä taida olla. Mutta sillä lailla mä ajattelin tätä lähteä viemään eteenpäin. Eli tätä mä hain, että mä saan noin ylälinjat tonne oikein. Eli nyt mulla on 105 noiden teippien sisäleveys tuolla ja 105 tuolla ylhäällä. Ja oletuksena nyt sitten, että ne on suorassa tähän autoon nähden. Autohan on tässä nyt miten on, niin mä en noista ikkunakarmeista sitä niin kuin lähdin tekemään. Ja nyt mä tiedän sitten, että noiden teippien takaa mä otan toi muodon niille keittiön sivuposkille. Sain mallinnettua toin posken nyt tohon. Se on helpompi, koska se jää tuolta ylhäältä vajaaksi. Sen takia, että tonnehan tulee toi vaatekaappi. Niin sen pystyy tuohon piirtämään. Mutta nyt mun tarvitsisi tehdä tää toinen puoli. Tuohon noin. Tuohon. On tossa toi levy. Mutta se on tietysti, nyt kun se tulee ihan kattoon asti. Ja tuolla on toi valaisin. Niin mä en saa sitä tönästyy tuohon paikalleen vaan ja piirret. Ja niin, nyt mulla on laaseri tässä linjassa. Sitten mä oon merkannut tonne tasakympit ja tuohon levyyn kanssa. Ja sitten mä mittailen se levyn leveyden tohon noin. Eli vallinnan sen nyt niinku 10 sentin välein. Noin. Nyt mulla on se linja piirretty tähän. Tää on nyt niinku jotain ihan muuta. Toi on se kaarevuus nyt ja sitten tuolla on noin ne yläpaneelit siellä. Vähän jännittää millaista se käy. Siinä olisi nyt leikattuna se. Toi on kyllä ärsyttävää, kun toi haukkaa tosta yläpinnasta aina pintaa irti. Pahoittelen valaistusta, mutta tää on nyt parasta tässä kohtaa mitä on. Aika upeasti sain toi mallinnettua tohon noin
tossa kohtaa. Tuo oli väärässä kohtaa toi nurkka, sen joutuisi ottaa uudestaan ja hiukan se irvistää tuolta toi ylimmäinen, että se on hiukan liian kapea. Mä luulen, että se menee aika hyvin peittoon vielä, kun sen painaa tonne. Ja tuolla on toi toinen siis. Se onnistui paljon paremmin, mutta se oli helpompi tehdä, kun se ei ole tuolta ylhäältä asti katossa kiinni, kun tonne tulee se vaatehuoneen luukku, niin se täytyy tostakin vielä ottaa vähän pois. Tää tuli tonne ylös asti, niin sitä oli vähän hankalampi mallintaa, mutta aika kivasti onnistui. Siihen sitten vaan jatkamaan.